Ja nyt sitten saadaan nähdä juurikin tuota keskieurooppalaista osaamista. Naisten sarjassa vuorossa on Tšekistä, Prahasta, heidän joukkuevoimistelu AGG-team. Natalia Vorokhopina valmentaa yhdessä Jitka Boma-Chakovan kanssa ja Vorokhopina on tehnyt myös tämän koreografian. Ja nyt sitten nähdään teema, jonka nimi on yksinkertaisesti Hollywood. Voi olla, että tulee vähän säihkettä ja vauhtiakin. Tšekistä tuli tämä naisten sarjan joukkue, Prahan joukkuevoimistelutiimi. Ja tässä ohjelmassa tosiaan oli aika erilainen se fiilis kuin edellisissä. Tähän oli vähän haettu tuolta hip-hopin maailmastakin inspiraatiota. Ehkä kuitenkin semmoinen loppuun asti tekeminen sieltä puuttui, että olisi voinut ehkä hiukan rauhoittaa joitain liikkeitä ja liikesarjoja. Tuossa näimme vartalon heiton ja sitten vartalon liikesarjoja lattiatasossa. Ja siinä näitä nostoja, jotka ovat juuri ohimeneviä ja soljuvat koreografiaan. Musiikki varmaan toimi tyttöjen tai naisten innoittajana. He vaikuttavat hyvin tyytyväisiltä ja iloisilta.